Tuu ite vaan kova. Oho. Niin voimaiset. Oho, mikä posa? Oho. Pörskule. Nyt se äkki pihalla. Saatko se sitten? Pihalla. Oho. Ota pihalla. Niin palo tää reppu. Mulla on sormessa vähän palovammoja ja kaikki. Lähti mennä aika hätäisen tommonen palamaan. Kato, toikin kerkis kaikki sulaa noi johdot ja kaikki. Tossa on toi, mä en tiedä uskaltaako tähän koskea. Uskalta. Noin se ilo tuli tää ainakin on kerralla ja... Kaikki boksahtanut tosta noin. Voi. Mikäs tuolla on? Tuolla on modeemi. Tuolla on modeemi. Ei muuta, mut pikkasen ahdistaa, kun tossa on kumminkin 5 tonnin kamat tossa repussa. Katsotaan miltä tuo live view näyttää.